Maybe that's my yard. You have to be fast. Kiva, että nyt on koko ajan sataa, niin joka päivä onko se sarellakin mennyt tuolla? Millainen ollenkaan, eikö se ole liukastakin? No on tääkin aika hidas. Toikin on niin kuin ihan se siitä satteesta, joka kasteltiin. Näkkätikö leukun täysin? Ei kai, se teki 2 kertaa sen viime... Viimeistä talvellakin. Taas uudestaan. Mutta eikö silloin liukasta, kun mäkin puhun, että noi on liukasta. Hyvä laukka nyt. Viimeistä talvella. Niin kauan kun se on jäässä. Aina voi lähteä tiellä katsomaan. Ui! Oi! Siellä Artopäässä me ihmeteltiin kyllä, kun linja-autobussi silti. Käyttää esteistä. Toiset ottaa enemmän esteistä. Ne ei ollut, kun tuolla mentiin maantielle, vaan tuolla päällä pikkutietä. Huomaa, että vähän rupeaa niinku hyytymään silleen. Nyt parina vuonna meillä on sitten ollut.